Moi, tässä on Fiona. Tänään mun aiheena on tunteeton seksi. Ja mä haluan selittää sulle, minkä takia sitä ei ole edes olemassa. Kristinuskon näkökulman kautta ihminen on luotu Jumalan kuvaksi, tuntevaksi, fyysiseksi olennoksi. Okei, jos sun näkökulma ei ole kristinusko, vaan sun maailmankatsomus on joku ihan tasan muu, suurin osa ihmisistä, varsinkin meillä Skandinaaviassa, uskotaan tieteeseen, niin psykologia sanoo, että ihminen on tunteva fyysinen olento, eli ihan tasan sama kuin mitä kristinusko. Totta kai tunteetonta seksiä voi harrastaa, mutta jos ihminen harrastaa tunteetonta seksiä ihan oikeasti, niin hän on psykopaatti, joka ei tunne sympatiaa, joka ei osaa välittää ihmisistä. Mä luulen valitettavasti, että naiset on keksinyt tämän tunteeton seksi-termin, koska me naiset ja miehet ollaan aivan erilaisia. Me ollaan molemmat tuntevia fyysisiä olentoja, mutta me osoitetaan meidän tunteet eri tavalla. Esimerkiksi jos nainen suuttuu, niin se helposti lähtee sellaiseen huutamiseen, ehkä paiskoo laseja keittiössä rikki ja tällaista. Mutta jos mies suuttuu, niin okei, en mä sano, ettei mies alkaisi kans huutaa. Totta kai joo, voi olla mahdollista. Mutta esimerkiksi miehen ratkaisu tällaiseen suuttumistilanteeseen, vihaisuuteen, vihan purkamiseen voikin olla se, että se menee salille pumppaa rautaa. En mä taas sano, ettei nainen voisi mennä salille purkamaan omia vihantunteita, mutta me ollaan niin kuin naisina ja miehinä me ollaan kuitenkin niin erilaisia tapauksia. Mutta se ei tarkoita sitä, että niin kuin, vaikka naiset on tälle yleispätevästi enemmän tunteellisia tapauksia kuin miehet, en sano, ettei siellä olisi poikkeuksia joukossa, niin silti se, että me miehinä ja naisina ja miehinä tunnetaan ja ilmaistaan tunteet eri tavalla, niin se ei tarkoita, ettei just miehillä olisi tunteita. Ja sitten tämä maailma yrittää koko ajan sanoa ja myrkyttää meitä, esimerkiksi sinkkuelämää, kaikkien rakastamaa ja muutenkin media, joka pursuaa seksiä, niin se yrittää koko ajan sanoa sille, harrasta tunteetonta seksiä. Mitä se on? Se on sitä, että sä käyt ihan tunnevammaisena ja kylmänä ja tiedät, sä blokkaat jotain tosi tärkeää, mitä on sun sielus. Siis seksi on kahden ihmisen välinen korkein yhteys, mikä kuuluu avioliittoon. Osa kunnioittaa sitä, osa ei, osa pitää sen, osa ei. Ja mä haluan vaan tuoda tällaista sanomaa, että tunne sun tunteita, tunnista sun tuntemukset, äläkä blokkaa niitä, äläkä uskota maailman valhetta tunteettomasta seksistä, koska se on ihan bullshit. Oikeesti käytä sun aivoi, mieti hetki. Tää oli mun sana tälle päivälle. See you later, alligator!